Hei, mun nimi on Meiju. Tässä videossa mä kerron, miten tämän mun taukoneuletakin rakenne syntyy. Taukoneuletakin ohjeen löydät sekä Ravelrystä, Peihipistä että Lovecraftsista. Mä laitan kaikkien noiden mun kauppojen linkit tuohon videon alle, niin löydät ohjeen sitten sieltä. Mä oon käyttänyt tätä samaa rakennetta useissakin neuleissa. Tässä kerttukaadikan, alkukaadikan mun kontrastikirjasta, Winter Day kaadikan ja lisäksi soveltaen samaa rakennetta on käyttänyt Chicago Softissa, Estritakissa sekä Orne kaadikanissa. Tämä on saumattomasti neulottu neuletakki, joka alkaa täältä niskakappaleesta väliaikaisella aloituksella. Ja sen jälkeen niskakappaleet neulotaan siihen asti, kun se niskan leveys täytyy olla. Sen jälkeen luodaan silmukat etukappaletta varten. Ja niskakappale jatkuu etukappaleessa sen etukappaleen reunassa sekä sitten etukappaleen osana. Tämä viistotettu olkapää neulotaan lyhennetyn kerroksin. Ja sama tehdään sitten toiselle puolelle. Eli väliaikainen aloitus puretaan täältä, neulotaan niskakappale, luodaan silmukat etukappaletta varten ja niskakappale jatkuu tässä etukappaleen reunassa. Tämän jälkeen etukappaleet neulotaan kädentien korkeuteen siten, että muodostetaan kädentie. Sen jälkeen nämä silmukat jätetään odottamaan, nämä etukappaleen silmukat, ja neulotaan takakappale. Ja takakappaleen silmukat me poimitaan täältä olkapäältä, niskakappaleen reunasta ja taas olkapäältä. Eli ensin vasemmalta olkapäältä, sitten keskeltä ja sitten oikealta olkapäältä. Ja mä yleensä mun ohjeessa puhun siitä, että kun mä tarkoitan vasenta olkapäätä, se on todella sinun vasen olkapää. Nyt tässä, kun me katsotaan tätä työtä näin, että etukappale on tänne eteenpäin, niin se on oikealla puolella tässä videossa, mutta puhun siis vasemmasta olkapäästä, kun vasenta olkapäätä tarkoitan. Kun silmukat on poimittu, niin samalla tavalla lyhennetyn kerroksin viistotetaan tämä takakappaleen olkapää niin, että saadaan tämä viistomuoto olkapäille. Sen jälkeen, ja se tehdään siis molemmilla puolilla, sen jälkeen kappaletta neulotaan niin, että kädentien korkeus saavutetaan, ja sen jälkeen ne kappaleet yhdistetään siten, että etu- ja takakappaleet neulotaan yhtenä kappaleena, niin saadaan saumaton kappale, eikä tarvitse ommella mitään saumoja. Hihasilmukat poimitaan myöhemmin kädenteiltä ja neulotaan suljettuna neuleena tonne alaspäin. Mä demonstroin pienillä mallitilkuilla, miten tämä oikeastaan tapahtuu. Mä demonstroin tämän konstruktion tällä jämälangalla sekä sitten varsinaisella langalla. Mulla on sekä virkkuukoukku että pyöräpuikko. Ja aivan ensimmäiseksi mä teen vetosolmun ja asetan sen mun virkkuukoukulle ja kiristän siihen. Ei liian kireeksi, sillä lailla, että sä saat langan sieltä läpi. Sen jälkeen mä ryhdyn virkkaamaan silmukoita tähän puikolle. Eli mä vien aina langan puikon taakse. Käärin sen puikolle, virkkaan silmukan. Lankapuikon taakse, käärin silmukan. Ja näin mä jatkan, kunnes mulla on tarvittava määrä silmukoita. Ja tähän näytteeseen mä teen nyt mahdollisimman vähän silmukoita. 2, 4, noin. 8 silmukkaa.
Ja tämä viimeinen silmukka, joka oli tässä virkkuukoukulla, se lasketaan myös mukaan ja laitetaan tuohon puikolle. Eli 2, 2, 4, 6, 8. No niin, eli nyt mulla on 8 silmukkaa tässä puikolla. Mä oon katkassut tämän jämälangan pois ja en tarvitse enää virkkuukoukkua, eli mä laitan tonne sivulle. Ja sitten mä liitän tämän varsinaisen langan. Ja ensimmäinen kerros on oikeita silmukoita. Eli neulon nämä silmukat vaan oikein. Noin. Ja nyt sitten tässä toinen kerros mennään nurin, koska haluan tehdä sileätä neuletta. Se vähän venähtää se ensimmäinen silmukka, mutta... Ja nyt mä oon päättänyt, että tämä pala on nyt oikean puoleinen etukappale, eli mä ajattelen, että se tulee tälle puolelle itseäni, eli se on oikean puoleinen. Se tarkoittaa, että nyt aina nyt tässä mallikappaleessa, tämä reunahan voisi olla jotain muuta, niin aina tämä jää siis etukappaleen reunaksi, tämä silmukko, ja sinne niskakappaleen reunaksi. Niin aina täällä nurjalla kerroksella mä nostan sen ensimmäisen silmukan nurin neulomatta lankatyön edessä. Ja muut silmukat neulon normaalisti nurin. Ja nyt tämä reuna... Tämä toinen reuna täällä, niin se jää ikään kuin siksi reunaksi, josta sitten myöhemmin poimitaan ne takakappaleen silmukat. Niin nämä reunasilmukat mä aina sekä nurjalla että oikealla neulon. Ja nyt mä neulon tätä kappaletta siihen pituuteen, kun mä haluan sen olevan. Tai siinä ohjeessa on kerrottu nyt tätä. Mallitilkkua varten en tee kovin suurta kappaletta. Tämän videon tarkoitus on vaan demonstroida tämä neuleen rakenne. Ehkä sellaisena vinkkinä, että voitte merkata. Esimerkiksi kiinnittää silmukkamerkin tähän reunaan, joka tulee olemaan se, josta silmukat sitten poimitaan, niin se helpottaa ikään kuin sitä muistamista, että kummalla puolella nyt nostellaan silmukoita ja kummalla. Eli tyhjällä puolella nostellaan. Tämä on se, missä neulotaan. No niin, nyt mä oon jatkanut siihen kohtaan, missä mä haluan luoda lisää silmukoita. Tässä kappaleessa nyt tämä... Nostettu reuna oli siis tällä puolella, nostettujen silmukoiden reuna. Merkki tavallisen reunan on ollut tällä puolella. Tämä viereinen silmukka ei näytä nyt tällä langalla hyvältä, mutta olisin tällä langalla käyttänyt jotain muuta tapaa tähän reunaan, mutta demonstroin nyt tällä tämän. Laitan merkin ihan sen takia, että mun on helpompi sitten laskea, että monta silmukkaa mä oon luonut tänne. Ja luon neuloin. Useimmat ihmiset saattaa luoda neuloin sillä tavalla, että ne laittaa tämän silmukan täältä ensimmäisen ja toisen silmukan välistä ja vetää sen langan sieltä. Mutta mä yleensä en neulo sillä tavalla. Mä vien ton, mä niin kuin neulon aina sen silmukan läpi. Ja vien sen silmukan takas puikolle. 3, 4,
2, 4, 6, 7. Vielä yksi. Mä neulon nyt tähän 8 silmukkaa. Näin. Sitten mä jatkan tätä kappaletta tästä näin, eli oikeeta ja nurjaa edestakaisin siihen pituuteen, kun mä haluan sen kädentien olevan. Nyt jos mä tekisin lyhennettyjä kerroksia, niin ne tehtäisiin sitten näillä silmukoilla. Mutta tähän kappaleeseen mä en nyt niitä lyhennettyjä kerroksia tee. Jos haluat opetella lyhennettyjä kerroksia, niin katso mun tutoriaalivideo, mä linkkaan senkin tuohon alas, miten nämä lyhennetyt kerrokset tehdään, niin miten se olkapää viistotetaan. Mutta mä en nyt tässä videossa tee niitä lyhennettyjä kerroksia ihan sen takia, että saan tämän konstruktion nopeammin selvitettyä. Eli nyt mä lähden ihan vaan neulomaan oikeeta oikealla ja nurjaa nurjalla, eli neulon tätä kappaletta siihen pituuteen kuin pitää. Ja nyt tässä kohtaa, johtuen mun tästä luomista tekniikasta, tämä ensimmäinen silmukko, josta mä aloitin luomaan, niin helposti venyy, niin mä neulon sen takareunastaan kiertäen, että se sulkeutuu se silmukka eikä siihen tule reikää. Noin, eli mä jatkan tästä sitten taas nurjalla. Ensimmäinen silmukka nostetaan lankatyön edessä. Ja jatkan oikeata ja nurjaa, kunnes saavutan sen korkeuden, jonka haluan. No niin, eli nyt mä oon saavuttanut sen pituuden tälle kädentien korkeudelle, minkä mä tarvitsen. Tälle pienelle näytekappaleelle. Ja mä oon nyt tässä katkaissut langan. Lankaa ei välttämättä tarvitse katkaista, sä voit jättää sen odottamaan ja sillä voit jatkaa myöhemmin, jos haluat esimerkiksi vaihdella keriä, jos sulla on käsivärjättyä lankaa esimerkiksi. Mutta se mitä tapahtuu seuraavaksi, niin tämä väliaikainen aloitus puretaan ja tästä poimitaan silmukat puikolle. Ja niitä täytyy olla se sama määrä, mitä sulla oli aloituksessa. Nyt tässä taukokaadikanissa mä oon tainnut aloittaa sen ensimmäisen kerroksen työn oikealta, eli liittänyt uuden lankan ikään kuin täällä työn oikealla. Sen voisi aloittaa myös täältä työn nurjalta, sillä ei itse asiassa ole merkitystä tämmöisessä sileässä neuleessa. Jos teet jotain kuviota, sillä saattaa olla merkitystä, tai esimerkiksi jos haluat jättää ne langat tänne niskapuolelle, ettei sun tarvitse täältä päätellä sitten lankaa tänne. Mutta tässä sillä nyt ei ole merkitystä. Se mitä tapahtuu seuraavaksi, mä puran tämän väliaikaisen aloituksen ja poimin ne silmukat puikolle. Eli niin kuin näitte, niin se viimeinen silmukka piti poimia täältä näin.
Tämä luomistapa aiheuttaa sen, että se viimeinen silmukka on ikään kuin puolikas. Sen olisi voinut poimia myös täältä mukaan tällä jämälangalla, mutta se olisi ollut hiukan vaikeampaa, niin mä poimin aina sen tuolta sitten. Nyt mä liitän uuden langan ja jatkan neulomista tonne tehden vastaavan kappaleen kuin tässä. Eli peilikuvan tästä kappaleesta. No niin, nyt mun kappale on sen pituinen kuin mä haluan sen olevan. Eli se on saman yhtä paljon kerroksia tuolla kuin tässä tänne päin. Tosin tällä puolella on nyt yksi kerros enemmän, koska mä liitin uuden langan täällä oikeassa reunassa ja nyt on lopettanut oikean kerroksen kanssa. Eli tällä puolella me luotiin uudet silmukat oikean kerroksen alkuun. Täällä me luodaan uudet silmukat vasemman kerroksen alkuun, koska niitä oikeastaan aina voi luoda vain kerroksen alkuun tällä neulojen luomalla. Mä laitan taas merkin ja luon silmukat ihan kuten tuolla toisellakin puolella neulojen tuosta silmukan läpi. Noin. Eli nyt mulla on 8 silmukkaa siellä niin kuin toisellakin puolella. Ja sitten mä vaan jatkan samaan tapaan kuin toisellakin puolella. Eli mä neulon nurin ja oikein kerroksia. Edestakaisin. Ja kun tuun tähän kohtaan, niin jälleen neulon itse asiassa tässä nurin silmukan takareunastaan, ettei siihen tulisi reikää. No niin, mä oon nyt saavuttanut sen pituuden, jonka tämän kappaleen pitää olla, eli molemmissa kädenteissä on yhtä paljon, eli kädentie mitataan täältä. Eli molemmissa kädenteissä on yhtä paljon nyt kerroksia, mutta se mitä tässä nyt tapahtuu seuraavaksi, niin mun molemmat puikothan osoittaa nyt tuonne suuntaan. Mä oon lopettanut tämän oikean etukappaleen puoleisen kerroksen nurjaan kerroksen, eli mulla on se viimeinen lanka täällä. Ja tämän mä oon myös lopettanut nurjaan kerrokseen, mutta mun viimeinen lanka on täällä. Mä oon nyt katkassut sen tätä demonstraatiota varten. Mutta sun ei välttämättä tarvitsisi katkaista sitä, jos sulla on useampi kerä käytössä ja haluat myöhemmin vaihdella niitä keriä. Mulla on vaan tämä yksi kerä, niin mä katkasin sen nyt tähän demonstraatiota varten. Mutta se, mitä tapahtuu nyt seuraavaksi, jotta me voitaisiin poimia silmukoita selkäkappaletta varten täältä, koska täällähän on kädentiet, täällä on selkäkappale, niin mä joudun siirtämään nämä silmukat tälle puikolle niin, että mun silmukat, eli äsken oli näin päin, niin että mun puikot osoittaakin tänne suuntaan. Ja sen mä teen seuraavaksi. No niin, eli nyt silmukat on siirretty, kappale näyttää täältä. Eli väännetään vähän tätä kappaletta, niin näette, mistä on nyt kysymys. Eli tässä on mun etukappaleet.
Olkapäät on täällä, niskakappale tässä, etukappale tässä. Kädentiet tulee tähän. Ja se, mitä seuraavaksi tapahtuu, mä alan poimimaan selkäsilmukoita täältä näin tähän kappaleeseen. Eli liitän uuden langan täällä ja alan poimimaan tällä silmukalla silmukka kerrallaan tästä uusia silmukoita. Eli nyt mä oon poiminut 8 silmukkaa tästä olkapäältä ja mä oon siinä kohdassa, missä tämä niskakappaleen poiminta alkaa. Eli yleensä tässä tai tämmöisissä ohjeissa mä oon aina annan sen poimintakaavan, eli montako silmukkaa pitää poimia, eli esimerkiksi 4 silmukan matkalta. Ja nyt kun mä oon tässä sekä neulonut oikein ja nurin aina tämän reunasilmukan, niin mä hyvin pystyn näkemään, että mulla on tässä 4 silmukkaa ja sanotaan, että poimi 3 silmukkaa 4 silmukan matkalta, niin silloin mä poimin 1, 2, 3, jätän yhden väliin ja niin edelleen. Noin. Nyt sitä on poimittu tarvittava määrä. No niin, tältä näyttää kappale nyt, kun silmukat on poimittu. Eli mä oon laittanut sinne merkit nyt vaan sitä varten, että jos tekisit niitä lyhennettyjä kerroksia, niin ne tehdään näiden merkkien olkapäiden puolella. Mä poistan ne seuraavalla kerroksella, koska mä en tarvi niitä tähän kappaleeseen. Nyt mä jatkan vaan edestakaisin, kunnes mä saavutan tämän kädentien korkeuden. No niin, eli nyt mä oon kääntynyt ja jatkan vaan nurjaa tälle puolelle tätä selkäkappaletta. Ja koska täältä kädentien puolelta poimitaan niitä silmukoita, niin mä aina neulon ne reunasilmukat oikein ja nurin molemmilla puolilla, kun mä tiedän, että mun täytyy poimia silmukoita sieltä puolelta myöhemmin. Silloin se silmukoiden poimiminen on helpompaa, mulla on enemmän silmukoita mistä poimia. Ja siitä poimimisreunasta tulee paljon siistimpi kuin sillä tavalla, että mä nostelisin ne reunasilmukat. No niin, eli nyt selkäkappale on saavuttanut kädentien korkeuden, eli tämä on kädentien korkeus, tuo ja tuo. Kun mä taitan nämä tällä tavalla vastakkain, niin mulla on siellä kädentie. Ja mä näytän vielä yhden asian tämän kappaleen kanssa, eli mä näytän, miten nämä etukappaleet ja takakappale yhdistetään yhdeksi kappaleeksi, niin että niitä voi tehdä sitten, tai jatkaa yhtenä kappaleena ikään kuin,
sitä vartaloa, vartalon alaosaa, ja sen lisäksi mä näytän vinkin, että miten tässä yhdistämiskohdassa estetään reijän syntyminen tai semmoinen niin kuin raon syntyminen siihen. Ja nyt, koska mä oon lopettanut tämän takakappaleen taas nurjan kerroksella, mä oon tämän demonstraatiota varten katkaissut langan. Muistakaa, että sitä lankaa ei välttämättä tarvitse katkaista, eikä täälläkään tarvitsisi olla katkaistua lankaa. Mä haluan aloittaa tämän kerroksen, yhdistämiskerroksen vasemmalta etukappaleesta, eli että mä neulon tämän kerroksen kokonaan näin ja sitten takaspäin, enkä tästä, että mä lähtisin nyt tästä. Sen takia demonstraatiota varten mä oon katkaissut langan. Ja seuraavaksi, mitä mä teen, niin mun täytyy saada nämä etukappaleen silmukat tälle puikolle. Eli se on se, mitä mä vielä teen, koska mä haluan aloittaa mun kerroksen täältä vasemman etukappaleen alusta. No niin, nyt mä oon yhden silmukan päässä tästä vasemman etukappaleen lopusta. Ja mun täytyy jatkaa tonne takakappaleeseen, eli mä vähän säädän puikkoja siten, että mulla on silmukat samassa kohtaa. Ja nyt mä haluan estää reunan muodostumista tässä, tai niin kuin reijän muodostumista tässä kappaleiden yhdistämiskohdassa. Niin ennen kuin mä oon neulonut tämän viimeisen silmukan tästä etukappaleesta, mä vaan tuon nämä silmukat ristiin tähän puikolle. Eli mitään en kavenna, vaan ne kaksi silmukkaa edelleen on siinä, mutta ne on vaan ristissä. Eli nyt tämä on se takakappaleen ensimmäinen silmukka ja tämä seuraava on etukappaleen viimeinen silmukka. Ja mä vaan neulon ne. Nyt, koska tämä lanka on katkaistu ja toi on toi eka silmukka, se vähän venyy sieltä, mutta kun sen kiristää, niin siinä se on. Siihen ei tule mitään väliä siihen. Ja sitten mä jatkan takakappaleen silmukat. Ja tämän saman homman mä teen sitten tuolla toiselle kädentielle myös. No niin, eli nyt mulla on siis yhdellä puikolla koko neuletakki kädentiet siellä. Ja nyt mä voin vaan neuloa edestakas tätä samaa kappaletta. Eli vartalo on yhdellä puikolla, vartalon silmukat, ja mä pystyn neulomaan tätä vaan edestakasin. Ja jos omistat pitkän puikon, voit helposti kokeilla, miten tämä neuletakki istuu päälle.
Ja kuten näet, se istuu täydellisesti.